Ihmisen edeltäjät alkoivat liikkua kahdella jalalla arviolta 7 miljoonaa vuotta sitten. Lovejoyn mukaan pystyasento vapautti kädet, jolloin urokset saattoivat kantaa naaraille runsain määrin ravintoa. If we then look at the fact that they're bipedal, the simplest explanation is that they are gathering and returning and carrying food over significant distances, probably exchanging it for sex. And that is probably one of the strategies that females adopted, and I use the term adopted. Ravinnon hankkiminen savannilla oli työlästä, kun samalla piti huolehtia jälkeläisistä. Naaraiden kannalta oli edullisinta, että urokset toivat niille jatkuvasti syötävää, eivätkä saapuneet paikalle vain seksuaalisten signaalien houkuttelemina.